Niin, Lennon, mitäs kesä on mennyt? Ihan hyvin on mennyt, että ollut tässä melkein 2 kuukautta Suomessa ja jäin sinne Kanadaan sitten vähäksi aikaa aloittelemaan treeniä ja nyt on ollut tavallaan tämän parhaan ajan Suomessa, että nauttinut kesästä ja treenannut ja pitänyt vähän vapaatakin. No, pelikuviot ratkesi vissiin tässä tuoreeltaan, kerro. Joo, mä lähden ensi kaudeksi Sveitsiin Geneveen pelaamaan ja se on nyt taas sitten uudenlainen haaste sitten. Että ei oikein mitään sopivaa löytynyt nyt tämmöisellä aikavälillä niin tuolta NHL:stä ja ei jaksanut enää odotella ja nyt tuli tavallaan hyvä saama lähteä hyvään organisaatioon ja niin tartuin siihen ja nyt ottaa uudet haasteet sitten. Onko vuoden pahvi vaan? Joo, kyllä. Minkälaista sarjaa kautta odotat? No, vaikea silleen sanoa, että totta kai ennen itse asiassa käytiin enemmänkin liigajoukkojen kanssa pelaamassa treenipelejä Sveitsistä, mutta kyllä se on hyvä sarja, se on paljon totta kai siellä isot kaukalot ja paljon luistellaan ja taitavia pelaajia. Se on hyvä sarja, että mitä tuossa on muutaman pelimiehen kanssa puhunut sieltä päin, niin tosi hyvä haaste mulle. Ja kyllä se kertoo, että Sveitsin viime vuoden kisamenestys kertoo, että niillä on hyvä meininki ja tekee oikeita asioita siellä. Minkälaiselta joukkue vaikuttaa? Minkälaista roolia sulle siinä kaavalta? No kyllä se nyt totta kai, niin roolihan aina tulee pelisuoritusten mukaan, mutta kyllä odotukset on, että sinne mennään iso rooli ja tarkoitus on, että mä haluan semmoisen äijän sinne, ketä pystyy pelaamaan tilanteessa kuin tilanteessa. No, mä oon varma, että pystyy jeesaa sitä joukkuetta. Ja siitä joukkueesta on vähän vaikea sanoa, että Salmaisen Tonin kanssa mä oon jutellut, joka pelasi 5 vuotta siellä ja tuli nyt Suomeen, niin se nyt vähän kertoi, mutta sanotaan, että sille aika vielä vaikea sanoa, että meidän pitää vähän mennä sinne ja tutustua ja nähdä, millaisia jätkiä siellä on, että sinänsä en ole hirveästi kyllä tietoinen, mikä odottaa. Minkälainen on oma kunto kondis tällä hetkellä? No ihan hyvä. Hyvä, että pikku vamma tuli tässä viime kauden lopussa, mitä joutunut nilkkavammaa hoitamaan. Mutta sanotaan, että tässä on pari kuukautta niin pystynyt jo ihan normaalisti treenaamaan. Ja hyvässä kunnossa ja terveenä, niin mikä sen mukavampaa. Sä oot IFK:s käyttänyt ja maajoukkoissa käyttänyt ja nyt lähtee mukaan Nordforsin tuotteita. Minkälaisia kokemuksia näistä? No hyviä, niin kuin mainitsit. Niin ei tonne varmaan. Mä otin Edmontonin mukaan ja tuottaa nyt Sveitsiin mukaan tuotteita. No, mulla on pelkkiä hyviä kokemuksia, ettei niitä raahata ympäri maailmaa ja ihan huvin vuoksi. Kyllä sä kaikki tarvittavat saisit mistä tahansa, mutta kyllä se vähän tästä niin kuin tässä palautuspuolella ja ravintopuolella menee niin, että kaikilla on oma juttu. Tämä on tosi hyvin toiminut mulle ja niin kuin sanoit, niin IFK:n kautta ja maajoukkojen kautta alun perin tullut tutuiksi ja sitä kautta niin oppinut käyttämään. Mitkäs ne on ne lempituotteet, mitä käytät? No kyllä se melkein se menee strengthiin, palautukseen ja sitten extremeen tulee vedettyä sitten peleihin. Että sanotaan, että se nesteytyspuoli ei ollut mitään. Ei mulla pahoja ongelmia ole ikinä ollut, mutta sanotaan, että nyt ei ollut enää niitäkään, että kaikki oikeastaan krampit ja muut on jäänyt pois. Ja totta kai niin kyllähän niin se, että toki pelisuoritukseen, mutta muutenkin esteytys niin tärkeä kauden aikana. Ja varsinkin viime vuonna niin tuli varmaan enemmän kuin tarpeeseen, kun käytiin oliko se melkein vajaa se 100 päivää, niin oli 48 peliä NHL:ssä, niin plus kaikki matkustamiset muuta. Et siinä on kroppa muutenkin kovilla, niin sit pitää apuvälineet olla palautumiseen, esteytykseen ja kaikkeen muuhun niin pitää olla. Ja mulle ne on löytynyt tästä ja ei ole mitään muuta tarvinnut. Hyvä, kiva kuulla. Hei, tsemppiä tosi paljon uusia haasteisiin. Kiitos.